Evelyn Ashford ottaa tyynen rauhallisesti, mutta tyynen rauhallisesti ottaa myös suuriin voittoihin menneinä vuosina tottunut Marlin Skör DDR ulkoradalla. Marita Koch, kokenut, erittäin kokenut, kova kilpailijatar hänkin. Ashford, Gör, Koch, siinä tämän kilpailun suosikit, eli radat 2, 4, 8, ja sitten peukut pystyyn Helina Marjamaan puolesta, joka on tehnyt jo erinomaisen historiallisen teon selviytymällä tähän loppukilpailuun. Ja toisella kertaa päästään matkaan. Ashford sai mielestäni ei kovin hyvän lähdön. Koch lähtee parhaiten. Ja sitten Ashfordin jalka pettää. Hän on poissa pelistä. Gör, Koch. Ja sitten kuudennelta radalta Yhdysvaltain Diane Williams ilmeisesti syöksyy kolmanneksi. Evelyn Ashfordin jalka ei kestänyt kuin 2-30 metriä. Hän tuupertuu radan pintaan jo toisissa alkuerissä eilen ja välierässä. Ashford maalin jälkeen piteli reittään. Nyt se ei kestä. Lähtö oli hänellä melkoisen huono, mutta kiihdytys sitten onnistuu. Mutta katsokaapa hetken kuluttua. Juuri siinä jalka pettää ja hän on poissa pelistä.